Moi kaikille, täällä Satsu, eli Salla, ja nyt kuusi Long Dark. Ja jatketaan siitä, mihinkä viimeksi jäätiin. Mitä nyt, ei laittaa ne signaalit. Tää kolmelta tornilta, eli hakee ne. Joku tosat sieltä. This stuff will come in handy. Katsotaan tämä nyt tilanne. Mikäs meillä on täällä tilanteena? Korvataan. Tämä hyödynnetään. Tästä näin. No niin, ja sitten täältä näet niinku koska nuo tiputtaa ja nuo kans kevennetä vähän reppua tästä hieman. Ja täältä nuo tiputetaan noin. Kuinka meillä on nyt on repussa? Meillä on hyvin, joo. Nekaan painaa. Ja sitten katsotaan tuo, mihinkä meidän pitää mennä tuota. Noin niin kuin. Mitä mennä? Tuonne kaaaan, joo. Oletko mä nyt tästä ylitte? Joo. Oletko mä ylitte ja tuonne. Eli tuon rautatien yli ja koska meillä on tuo ruokatilanne. Onko meillä ruokaa mukana? No meillä on tämä muona. Mä syödään nyt sekin siitä. Tuossa. Ei paljon jäänyt tuohon. Okei, Ei ole kyllä yhtään juotavaa mukana. Joo, Noin. Tästä mennään alas. Pitäisikö ottaa tuo haulikko tuosta? Käteen. No, ja mulla on ladannut sen. Hyvä. Tän löytää se rautatie jostain paikkeilta. Jostain. Juostaan vähän. Hieman täältä. Katsotaan karttaa. Se on tuonne sitten, joo. Mutta joo. Tänne suuntaan. Mikään peura. Tuonne päin me pitäis mennä tänne suuntaan. Okei. Tuonne tää tuo rautatie olevankin. Hyvä.
on sen rautatien ylittekö vai? Joo, rautatien yli. Käs tuossa on leirikonttori. Minun voitais mennä seuraavaksi, katsoa onko siellä mitään tarviketta mukana. Tässä sitten pi. Kuunnellaan ympäristöä jälleen. Pim. Kun tää tulee julki, niin sen viikon niin videot on niin nauhoitettu kaikki niin kuin etukäteen. Tarviketta, mitä voitais ottaa mukaan. Kamla. Ja katsotaan tota. Täällä onko täällä tyhjää täynnä. Nää on kaikki tutkittu. Jo aiemmin mä oon käynyt täällä tutkimassa nämä jollain videolla, en muista millä. Mä oon jättänyt tänne mitään. Mitään tänne. En mä tietenkään oo. Huonolla säkällä en oo jättänyt yhtään mitään tänne. Mä oisin voinut kyllä tänne jättää jotain kumminkin, mutta eihän mä tyhmänä voinut jättää tänne yhtään mitään vaan ollenkaan. Joo, tuota noin. Tuokin on tyhjä. Pääpäpää. No, yritti tee. Mitäs se juora siitä? Noin. Yritti teetä. Siitä. Pittu on tyhjä. Nää on tyhjät. Ja. This will come in handy. No, kyllä niistä on hyötyä. Luulisin. Mutta ei olekaan. Mä en ole mitään muuta. Toki mä oon tyhjännyt. Elikkä seuraavaksi mennään. Tää on kyllä yö tulossa. Oikeestaan. Tässä on yö tulossa. Mitäskö mä täältä oikeestaan jos tässä on yö tulossa, niin. Mm.
kasvin tässä metsästä vähän yksi peura tai jänis. Tosi vähän lihaa. Voitaisiin kypsentää tuossa leirintäkonttorissa. Hyvällä säkällä. Siitä niin kuin. Tästä täältä löytäisi jotain. Tämä on kyllä yö tulossa. Tulossa yö. Tätä. Näin. No niin, ja tää suuret ulvoo. Kiva juttu. Kiva. Mökin niitä avaimia. Mökkeihin avaimia, niin tässä päästään johonkin mökkiin. Oikeestaan. Joo. Noin. Näyttää vaan jäätynyt. Jäätynyt tuolla. Älä vaan oo heikkoa jäätä. Shit. Looks like someone found trouble. What have we here? Mä kuuluneet vaelluskengät. Tänään on kyllä kiilan. Oliko se sulka? Haluanko tietää? Just leave me alone. I'm not opening this door for anyone. It's okay. I'm not here to take anything from you. Are you with the Forest Talkers? I am, but I'm not letting you in. They killed my friend. How do I know you aren't one of them? You don't, but I'm not. Name's Mackenzie. And I'm way too stubborn to just leave you out here all by yourself. You'll have to trust me. Seems like I don't have much of a choice. We left most of our supplies at the old logging camp while we fished here. Can you get them for me? I can try. There's more. In that abandoned dam, we found evidence that proves there shouldn't be logging in Mystery Lake. I need that evidence. Documents nobody wanted to be found.
We hid them until we could retrieve them. Under a floor tile at the bottom of the stairwell. If you can help me get the documents back, well, it'd be a huge win for the environment. If you care about, you know, living in the world. I have a feeling the world has bigger problems right now, but I'll see what I can do. Here's the key to the trailer where we stashed our supplies. I'll slide it under the door. Okay. Mitä täällä on? Katsotaan. Mitäs täältä löytyy? Eikö täältä mitään? Aatikko. Rypälän mehu. Tuo on tyhjä. Jotakin merkkivalo. Monita ei ihan tarpeeksi merkkivaloja. Joo. Anorakki. Kilon painaa. Tuo ei ole mitään. No, täällä ei ole yhtään mitään. Marikoosta. Ole. Tuossa on jotakin. Kahvipurkki. Kahvia tuosta. Ja sitten katsotaan tätä. Joo, pitäis mennä sitten. Tuonne pitäis ainakin mennä, mutta tuota... Tuonne meidän pitäis kans mennä. Tai parolle pitäisi mennä takaisin, mutta... Nytkin nämä mökit tässä. Tässä on vielä kahteen avaimet, kahteen mökkiin. Muistaakseen meillä on kahteen mökki vielä. Tietenkin yhteen mökkiin vielä avaina. Avain. Vielä. Tänne. Tää ollaan varmaan oltu jollain jaksolla. Saatte lukea, niin pysäyttäkää video. Mattikeitto. Mm.
Täällä on palonestettä, ampulutarvikkeet, joo. Illalapaset. Otetaan nuo tuosta. Tuo ei ole mitään näköjään, eikä ole täälläkään, okei. Ei ole yhtään mitään. Selvä. Jatketaan matkaa. Tässä. Eteenpäin. Sillä tulee joku yöpaikka, mikä voitaisiin yöpyä, koska pian tulee yö tässä. Ja. Avaa sen. Niin. Tässä täällä on. Täällä on jotakin. Taisteluhousut. Okei. Peti. Villalapaset. Mulla on jo yhdet villalapaset mukana. This stuff will come in handy. Villahuivi. Suolakekseen ei oteta, koska sitten tulee jono. Niistä. Tää mitään muuta. Kipu, lääkkeitä ilman muuta. Anna mulle ettei. Tutkiinko mä tämän jo? En ole vielä tutkinut tätä. Can't have too much water. Vesipullo. Mainita. Aivan hyvä juttu. Niin. Otas tota... Nyt. Hei, tuossa on joku lappu. Pysyttäkää video, jos haluatte lukee. Ja sitten bim. Tää ei varmaan... Voitais vähän näitä nyt kattoo. Varusteita. Tällaista... Nämä voivat vähän huonommat. Hyödynnetään nuo tuosta. Ja mites täällä on nenä? Joo, tää hyödynnetään. Noin, ja sitten katsotaan näiden aatteiden kunto. Tämä on paremmin, näin kyllä suojattu uulelta. Oikeestaan. No, se on päälle. Ja nää voitais korvata. Ei kun hyödyntää. Sitten. Nää voitais korjata. Tässä. Niin.
Tempi, joo. Joo, nämä. Nämä voitais hyödyntää. Hyödynnän nämä ja nämä keikkät tosta. Nämä voitais korjata. Noin. Ja joo, meillä on vielä hyvin. Tuossa vielä. Ja sitten voitais juoda tästä. Litra verra. Ja noin. Ja sitten tuosta syödään nämä tästä nämä loput. Noin. Ja sitten nukutaan ja lopetellaan tämä video tähän ja jatketaan seuraavalla kerralla. Se on. Moi.